Tässä oli pistetty ajatusta tähän, ja tämä on mun mielestä jotenkin semmoinen, että
sellainen niin kuin tusina juttu, vaan tosi uniikki, arvokas, ihana. Calling Australia Home, niin sehän on se heidän kansallislaulunsa, missä lauletaan, että Calling Australia Home. Tämä on siis ihan puuta. Muistaakseni heidän sivuillaan voi myös rekisteröidä nämä talot sinne. Ja sinne siellä on semmoinen virtuaalimaailma, missä on kaikki nämä rekisteröidyt talot. Jos haluat rekisteröidä tämän oman sinne sitten kanssa, niin se onnistuu. Saa päättää, että mikä tää elikko nyt sitten on. Tää ei oo ehkä ihan mikään hirveen tyypin. En ymmärrä. No, katsotaan sitä kohta. Samanlaiselta eläimeltä kuin se äsken. Mikä se tämä lieni? Onko tääkin nyt joku yli? Nyt kuulkaa, mun aivot, jotka tarttis ymmärrystä ja järjestelmää, ei ymmärrä mitä nämä kaksi eläintä on. Voitteko pistää jotain villejä veikkauksia?
sillä tavalla, että tuoko tämä sinulle iloa. Jos tuo, pidä se. Jos ei, heitä se mäkeen. Ja jos tämä tuo mulle iloa ja tykkään tämän muotokielestä ja siitä, minkälainen tämä on, niin eikö se riitä? Missä tää on, niin täällä on siis meidän olohuoneen hyllys. Joskus mun mies on sanonut, että eikö toi voisi laittaa eteenpäin kiertoa. Sitten mä sanoin, ei, miksi ihmeessä pitäisi laittaa? Mitäs sitten? Sitten on esine, mistä mä en tosiaan tiedä, mikä se on. Varsi tuntuu, että se olisi puuta. Mutta sen ympärillä on kerrottu tämmöistä kangasta. Ja sitten tässä on tämmöisiä simpukoita. Näköjään mun hiuksia on tässäkin. Siihen osastoon, että kaikkea ei tarvitse ymmärtää. Voi vaan arvostaa esimerkiksi kauneutta. Siis aivan hullun. Näin. Sitten on vähän tämmösiä hassuja kankaisia ääniä. Tää on mun tyttären tämmönen pieni rasia. Kankainen rasia. Jossa on tietenkin jotain pikkutyttöjen salaisuuksia.
Sinä on mun least favorite esine. Kesän lopetuslahja.